Tervetuloa kaikille ja tänään pelattaisiin Xonilin kanssa Survival Gamesia Mineplexissa. No. Joo. Oi mä saan Xboxin, mutta Tuber Simulaattorissa. No, mä sain X-rayn. Okay. Okay. Mä sain 2 ironia. Sain roskaa. Hyvä asia, mutta ei kuitenkaan niin hyvä. Sai hyvä akse, mutta ei kuitenkaan niin hyvä. Mäkin sain hyvä akse, mutta ei kuitenkaan niin hyvä. Mäkin sain hyvä akse, vuoden akse, mutta ei kuitenkaan niin hyvä. Ja mäkin sain hyvät kengät ja kypärä, mutta ei kuitenkaan niin hyvä. Mäkin sain Megiksen. Mulla on tosiaan 2 ironia. Tosiaan. Mennään tänne ylös. Ai joo, menit joo. Stiilasit kaiken. Oi, tossa on... Arra mitä tuolla oli? Täällä oli rotting flashia. Heitätkö mulle sinne housut, mitkä mä heitin sulle? Et sä niitä saa. Onks sulla tikku? Sanelle? Jes, parempi ase. Onks sulla tikkua? Ei ole tikkua! Onko nais? Mennäänkö tonne alas? Mennään alas. Sano missä sä oot? No, ylhäällä. No mä menen tänne alas luolaan tänne. Tuu. Tikku! Koska mulla on 2 ironia. Täällä pitäis olla noin crafting tableita täällä alhaalla. Ai ei Sen verran pitäis. kun mä muistan. Ei täällä oo. Träkkäin. 61 blokkia. Mä heitin mun aksen just, mut ei siinä mitään. Miten sä heitit sun akse? No mulla on aksemani. Mikko sulla semmonen on? En mä muistanut ottaa barbaaria niin. Okei. Mä oon tässä supplidrop-talossa, ihan tiedäks mä. Okei, no mä juoksin tän kompassin perässä. No mä menen midiin. Meillä on kyllä hyvä tiimityö, pakko myöntää. Meillä ihan sama. Tänne. Vasen. Sanoiko se Toi on mulle? oikein sitten. Sanoiko se mulle jotain? Joo, tuu vasemmalle. En mä halua, koska mulla on 2 ironia tikku. Ai jaa. Ja eikä mulla mitään miakkaa. Onneksi midissä ei oo ketään. Toivottavasti täällä midissä on muuten crafting table. Mä vaan muistan niitä kertoa, kun mä otan tän. Joo, tossa keskellä. Levis. Se ei mahtanut mulle mitään, kun mä olin niin hyvä. Mä katon vähän nyt midi-chestejä. Onko tuu midi? En. No, missä sä olet? Enhän oo. Eiku missä sä oot? En oo ainakaan midis. No missä sä sit oot? No mä oon siellä kyrällä, minne mä sanoin, että tulee. Tuu sinne supplidrop-talon lähelle. Eikö mä träkkää ihmisiä? Tänne 150. Eiku siis tänne vasemmalle. Ja mä tuun tänne vasemmalle Venaa. Koska mulla on... Tuun vähän tänne oikealle, että mä näen sitä. Mä näin sut. Tuu sinne metsään päin. Siellä se juo. Ei, takaisin. Täällä. Ahaa. Mä träkkäsin yhden tyypin tänne päin. 150. Nyt mulla on aerosportista ihan vaan kaikille tiedoksi. Katsojatkaan ei varmaan huomannut. Kaikki ne 5 katsojaa, jotka kattoo tätä. Niin. Nyt tippuu FPS. Kaikki ne 3 katsojat, jotka kattoo tätä keskiyöllä. On hyvä, että mä edes kuvaa muuten. Kaikki katsojat. Hei, se on supplidrop. Niin, mutta joo, mä myös sinne päin menossa. Tai missä se on? Tässä? Ai se on tossa talossa, okei. Joo. Tässä, se on tässä! Joo, mä träkkään jotain tyyppiä, se sit tänne. Viisi blokkia. Tuolla! Ei sillä oo mitään, mä menen tappaa se. Se hakkaa porkkanaa itsellensä. Hei, mä haluan sitten porkkanat, mitä sieltä tulee. Mulle porkkanaa. Ei se ottanut porkkanaa. Niin, mutta eikö otti? Mitä vitsiä? Mutta en sit saanut. No sen supplidropille sitten. Supplidrop. Nyt juostaan. Se tulee jo. No joo, huomaan. No, en mä ainakaan huomannut. Oh my god, mulla on niin paljon lagaa. Tuli?
Tää video on varmaan joku 2. Siellä ei oo ketään, mä haen sen. Joo, mäkin. Kahdet Iron kengät. No, anna mulle molemmat. Oi vitsi. Ota vaikka. Mä teen. No voi vitsi. Vitsi on siinäkin taas superdroppi. Niin on. Mä etin sinne jollekin, joka haluu... Jotkut rotteek flash-kengät. Täällä on tyyppejä, mä oon aika varma. Joo, täällä on tyyppejä! Xonel! Tänne tulee tyyppejä! Ei, mä tipuin johonkin kuppoon. Joo, mitä sillä on toi hullu knighttikitti? Se jahtaa mua. Kuoliks sä? En. Ai se bovaa mua. Se mikä tyyppi. Xonel, käänny! Tänne... Ei vitsi. Ai. Mulla on joku 2. Mulla on 2 HP. 2 HP, puolella. Mä tapoin puolella HP! Mitä? Pi. Juoksen pois elämästä. He did survive. Mad. No. Hei, mihin sä menit? Tänne Regenaan. Tuonne metsään päin. Joo. Hei, mennään midiin, siellä on chest rifle. Me saadaan paljon soppaa. Onks toi hyvä toi, mikä sä sait? Se on Sharpness 1, eli ihan ok. Niin mä oon taas 3 hauppaa. Ai niin, mulla ei edelleenkin sitä barbaaria, niin... Onneksi. No niin, tästä tulee ainakin ihan hyvä matsi. Tuuks sä? Tää 2v2. Niin sä lähit nyt taas. No, mä lähdin tänne midiin niin kuin mä sanoinkin. No niin Tuu mä... siihen supplidrop-talolle. Tai no, onks sä midissä? Ei mä oon tässä superdrop-talon vieressä. No tuu siitä supplidrop-talolta ylöspäin. Joo, sitten kohta just... Kauhean hankala. 30 sekkaa. Heitä me vielä midiin. Tai vanha chestit ees vielä rifillon. Onkohan? Mitä vitsiä? Ei. No katsotaan silti. Mä oon kyllä katton nää chestit. Onko sun ruokaa? On. Anna mulle nopea. Yksi. Heitä maahan. Kiitos. Nyt meidän on pakko voittaa. 1. Mulle fishing rodi sitten. Ei mullakaan. Tuolla on sit TNTt. Tuolla toisella Jonella. Mä ammun... Mä ammun ohi. Mä osuin. Mä ammun kaikki ohi. Se on... Ai. Tuolla on toi kitti. Älä kuole. En. Se tulee. Mä otan sitä. Mä Oi, tapasin. nice. Mä otin teidän kun tän miakan. Ai. Mulla on fishing rodi. Mä sain fishing rodin. Joo, Nice. Yes. GG. Hyvä peli. Yes. Tryhard. Niin kyllä oli. Oi, mitä. Se on sulkitti. Juokse. Nice. Onko tää video olisi nyt tässä? Moro. Joo. Sitten moikka, nähdään seuraavalla videossa ensi vuonna. Moikka. Käykää tilaa Xonelin kanava. Joo.